Oletteko pettynyt tähän käräjäoikeuden päätökseen? Se ei ehkä ollut oikein fiksu kysymys, sanotaan näin nyt. Ymmärrättekö tätä käräjäoikeuden päätöstä? Mihin se perustuu? En ymmärrä. Ei ainakaan. No joo, en itse sano. Sitten oli jotain muuta piti sanoa. Mutta millaisia perusteita esittelit tuolla oikeudessa? Vetosin muun muassa UNCLOSin pykäliin. Jos toimittajat lukee sieltä, niin kyllä ne aukeaa, että mitä se tarkoittaa. Mihin poliisi vetosi? Pakkokeino-osastolla aloitetaan istuntosalissa 208 ratkaisujuristen. Heidän mielestä se, että mitä on ennen tapahtunut, ei ole merkitystä. Että se, että alus on sitten Suomen alueella, niin sitten saadaan tehdä mitä halutaan. Te viittaatte tässä nyt näihin UNCLOSin pykäliin, niin voisitteko kertoa ihan silleen lyhyesti, että mistä niistä nyt tiivistetysti on kyse? Dramaattinen ollut, mutta kyllä ne myös niin kuin ihmisoikeusasioita on. Ei vieraalta kansainväliseltä alueelta käydä nappaamassa ihmisiä. Me ihmetellään sitten, että kun epyktiläiset pysäyttää jonkun evergreenin ja saavat kai aika huomattavia korvausrahoja ja sitten vasta päästä. Sitten ihmetellään ja päivitellään. Tai sitten lentokoneet, jotka pysäytetään tiettyihin maihin ja sieltä blokataan ihmisiä. Ja sitten ihmetellään, oi ei meillä, mutta ei meillä näin tehdä, eihän tehdä näin. Joo. No joo, olen asiana, että tämmöinen politikointi ei kuulu minulle. Heti kun pystyy. Täytyy katsoa, miten nämä säännöt sanoo. Jos nämä poliisin tutkimat tapahtumat olisivat tapahtuneet Suomen vesillä, niin olisiko tämä takavarikko silloin mielestäsi voinut olla laillinen? Ihan fiksu kysymys, kiitos. Joo, no niin kuin äkkiseltään sanoa, voisi olla ihan mahdollista. Joo, kyllä, joo, vieras alus Suomen alueelle. Joo, kyllä silloin mä sanoisin joo. Eli merioikeudesta kannalta tämä, että tämä tapahtui kansainvälisillä vesillä on Joo. Ja katsokaa niitä poliisin vuotamia tilannekuvia. Millä merialueella nämä on tapahtuneet, nämä vahingot? Se on niin kuin kiinni tässä. Mutta se oli yhtäkkiä salasta tietoa. Mä en ole sanonut sitä. No, kuka näihin tapahtumiin sitten kansainvälisillä merialueilla olisi voinut puuttua, jos ei Suomen poliisi olisi ollut yhteydessä? Kylläkin saarten rekisteriviranomaiset. Eli poliisin olisi pitänyt ottaa yhteyttä heihin? Joo. Mutta joo, sitten päivitellään. Se hylätään, se on varmaan tietona, ei mitenkään tai siis salassapito. Pyysin, että tämmöinen tankkeri ylläpito, siis se, että miehistö saa palkkaa ja ruokaa ja siellä koneet käy. Se nyt Rannin Kostinen sanoi, 14 000 USD per päivä. Niin jostakin tämmöiset ylläpito kyllä. 14 000 USD per päivä maksaa sen laivan ylläpito. About. Mitä tämä tarkoitti, että esittämäsi rahallinen vaatimus hylättiin? Niin se, että jos valtio on takavarikoinut tämän, niin kai se niin kuin takavarikoitsija vastaa myös sitten ylläpitokustannuksista. Mutta nyt ei siis käy näin. Täytyy sitten selvittää, että mistä se haetaan. Mutta tässä käräjäoikeus päätti, että tämä vaatimus ei se ei kuulu heidän, jos mä nyt ymmärsin oikein, että se ei kuulu tähän käsittelyyn. Mutta voitaisiko sitä asiaa sitten käsitellä mahdollisessa rikosoikeudellisessa käsittelyssä myöhemmin? Ei kai se nyt rikosjuttuihin kuulu, tämä running cost -kysymys. Korvausvaatimus. No sittenhän tulee mä puhuin nyt vaan, siis se, että tämä haltuunotettu alus ylläpidetään, se maksaa luonnollisesti. Mutta sitten tietenkin on ihan eri asia se, että minkälaiset rahalliset tappiot tulee varustamolle. Ja
No kyllähän näyttää tulee jossain vaiheessa. Mulle ilmoitettiin, että no alustavin, oliko sen päivävuokra $56,000. Eli jos ilmenee, että takavarikko oli perusteeton, niin se on takavarikon hakija maksaa sen sitten. USD per päivä. Ja jos tämähän nyt näyttää, että talveksi jäädään tänne, niin... Niin tuosta pitikin kysyä, että kun tuossa aikaisemmin sanoit tästä, että tämä alus, että kun se ei ole niin kuin talvella merenkäyntiin soveltuva, mutta silti se on kuitenkin liikkunut täällä talvella ja nyt on se kondensaatio-ongelma, niin eikö tässä ole mitään ristiriitaa? No mä en ole todellakaan mikään alusrakentaja ja vastaava, mutta aluksen oli kyllä tarkoitus lähteä Itämereltä pois ennen. Sehän oli ottanut lastin, että se pääsisi pois täältä. Että se niin kuin pystyi liikkumaan täällä, mutta se ei niin kuin pysty eihän nyt ollut kai jääkautta vielä. Koska se nyt kävikään. Joulukuussa about sai lastinsa, niin kyllä se ehti täältä talven alta pois. Eikö näin? Tässä voi käydä niin, että tämä ei ole ainoa takavarikkokäsittely, mitä täällä käräjäoikeudessa käydään. Ainakin Fingrid ja Elisa ovat ilmoittaneet, että hakevat myös jatkoa tälle. Mitä näissä pakkotiedistunnoissa? Ovatko perusteet samat? Se olisi ihan, siinä se on niin kuin merioikeutta. Silloin se on merioikeus ratkaisee. Mutta mä en sitäkään oikein tiedä. Tuossa luin arvon mediasta, että tämmöinen hakemus on tehty. Aamulla meilasin sitten tuohon kirjaamoon, että hei, olisi kiva nähdä. En saanut vastausta ja tuossa päivällä kävin, sattuneesta syystä olin täällä, menin tuonne asiakaspalveluun, pyysin. Meillä on yleensä 2 viikkoa toimitusaika, että se siitä digitalisaatiosta. Sanoit, että näyttää siltä, että talveksi jäädään tänne, niin puhutaanko kuukausista, viikoista? Jos mä olin liian kyyninen. Ehkä se ei ole hyvä olla. Mä en osaa yhtään sanoa. Se ei ole niin kuin mun handussa nyt enää. Se on tuolla, jotka päättää sitten. Saatko kysyä vielä siitä lastista, että aiotko tulli pyytää purkamaan sen takavarikkoa? Onko virallista toimeksiantoa siltä lastin? Sekin oli joku salainen leima, että mä en oikein uskalla sitäkään sanoa, mutta ehkä sitä kyselystä, että tulli-ihmet halusi, oliko se näyttää tämä laiton maahantuonti, ja sitten me sanoin, että no kysykää poliisilta, että miksi se on tuotu maahan, niin ei se sekään argumentti oikein mennyt suotus. Oikeus teitä hakee sitä rahdin takavarikon purkua? Rahti on aina se maksu siitä kuljetussuoritteesta, mutta lasti, joo, kyllä se tuli vasta eilen tämä päätös, että en mä sen kummemmin tiedän näitä tullilain hienouksia, että mistä se haetaan. Onko sinulla virallinen sopimus, että edustat myös lastinomistajaa tai omistajia? No, lastinomistajat ovat ottaneet yhteyttä, että tee jotain. Ja mä sanon, että nyt mennään tänne työmaalle ja sitten sen jälkeen mietitään nyt, että mitä tehdään. Onko ne Egyptissä ne lastinomistajat? En tiedä. Kysymys näistä 7 miehistöjäsenestä, jotka on määrätty. Tai oliko se niitä 8? 8 miehistöjäsentä, jotka on määrätty matkustuskieltoon, niin aiotteko hakea näiden matkustuskieltojen purkamista? No ehkä se matkustuskielto ei ole nyt tämä ydinasia tässä vaan. Selvisikö mitään, että milloin voisit päästä heitä tapaamaan näitä edustamisia henkilöitä? No, täällä keskusteltiin niin kuin aluksessa eikä henkilöitä. Et se on niin kuin ihan eri prosessi. Mutta onko nyt, jos olisi jotain pidätysoikeudenkäyntiä, niin siellä sitten edustaisit? No ainakin järjestäisin edustuksen. Et tilanne tulee aika nopeasti, että kuka vaan, joka pystyisi avustamaan, olisi läsnä. En oikein tiedä sinänsä,
kun nämä pakkokeinoasiat ei ole minun omilta alaa, mutta siellä tuolla salissa viitattiin, että nämä teot on niin vakavia ja törkeitä, bla bla bla. Eikö silloin ole erityisesti syytä olla avustaja paikalla? Kaverin puolesta kyselen vaan. Niin joo, ja arvon toimittajat, tämä ei nyt asia todellakaan ehkä, no joo, alukselle se kuuluu, niin perehtykää, miten meillä on bensalastissa oleva tankkeri, 30 000 tonnia, ja miten sinne käytetään helikopteria, laskeutetaan vinssejä, vinssin varassa. Ymmärtääkseni siinä on aikamoinen staattisen sähkön mahdollisuus, että syntyy staattista sähköä. En tiedä, onko näillä miesoletuilla ollut nastakenkiä. Ainakaan ovat tulleet kutsumatta sinne. Siis siellä jos pitää olla aikamoinen safety-organisaatio ennen kuin ihmisiä ruvetaan vinssaamaan tuollaiselle tankkerille. Siis että staattinen sähkö, että nyt mä en pysy perässä. Joo, varmaan aika monikaan ei ole pysynyt perässä, mutta bensa, tiedätte, varmaan se höyrystyy, eikö näin? Mm. Hyvä. Ja se räjähdysvaara on aika oleellinen asia tuommoisessa tankkerikuljetuksessa. Nyt ei puhuta mistään raakaöljystä, joka jos se on nyt venäläistä, niin tuskin edes palaakaan, mutta tuossa olisi voinut olla aikamoinen jouluvalkea. Mutta eikö siinä ole oleellista, että se ei räjähtänyt? Niin, hyvin. Tämä meni oikein, sillä operaatioon ollaan iloisia, että ei mitään tapahtunut, mutta jonkinlainen varmasti IMO, eli tämä kansainvälinen organisaatio ja lippuvaltio tulee varmasti pyytämään selvitystä, että menikö kaikki ihan niin kuin pitää. Se staattisen, tuommoisen kun vaijeria laskeutuu, niin mulle on kerrottu, että siellä aina syntyy kipunoita. Vielä kysymys tästä laivan haltuunotosta. Sanoitte tuossa tosiaan, että koska tämä on tapahtunut kansainvälisillä vesillä, niin Suomen olisi pitänyt silloin olla yhteydessä tähän laivan lippuvaltioon, eli Cookinsaariin. Mutta mä en saa enää sanoakaan, että missä tämä on tapahtunut. Joo. Mutta joka tapauksessa, niin onko näin, että jos Cookinsaarten viranomaiset ei nyt olisi syystä tai toisesta halunnut tehdä suomalaisten kanssa yhteistyötä, niin Suomella ei olisi ollut mitään mahdollisuutta pysäyttää tätä laivaa? Kun se on kansainvälisillä vesillä, niin ei silloin pysäytellä toisten aluksia. Eli siis ei ole mahdollisuutta? Mä en tunne näiden rekisteriviranomaisten systeemejä tarkemmin. Saanko mä kysyä vielä siitä miehistöstä, että kun poliisi kertoo, että heille on aina jokaisen kuulemisen alussa tarjottu mahdollisuutta lakiapuun, niin tiedätkö, onko tai millaista? Mä en todellakaan tiedä, mutta on pidetty ainakin tehokkaasti tietämättömänä. Ovatko he olleet yhteydessä omiin edustustoihinsa täällä Suomessa molemmilla mailla? Mä ymmärsin, nyt on ainakin sanottu, että voivat olla edustustossa. Ovatko olleet? Mä en tiedä sitä. Mutta sä et ole puhunut vaan kapteenin kanssa. Mutta eikö näitä ihmisiä loputtomia voida pitää siellä matkustuskiellossa, millä päätöksillä? Hyvä kysymys ja retorinen vastaus. Kuka nämä matkustuskiellot on määrännyt? En tiedä. Kai tämmöinen menee tutkinnanjohtajan. En tiedä. Te tiedätte paremmin. Rikostoimittajat, ettekö tiedä? Ei. Kyllähän poliisin päätös yleensä on pakkokeinoista sitten oikeudelle alistettu. Poliisi voi loputtomin päätöksillään pitää ihmisiä kiinni. Joo. Kun saa kaiken näköistä törkyä tässä, niin vaimo ainakin tietää, että varustamo ja miehistö ovat syyttömiä, koska tuskinpa ne olisi ottanut sellaista asianajaa, joka yleensä häviää juttunsa.